Remo täällä ja tervetuloa ottamaan selvää erinäisistä menneen ajan supertähdistä ja heidän ominaisuuksistaan ja urastaan tähän videoon, joka on siis jatkoa sille 2000-luvun suomalaisia NHL-legendoja videolle, joita tulee siis nyt muitakin. Ja tässä videossa siis nimenomaan kanadalaisia, 20 kappaletta. Edellisessä Suomi-videossa tuli 25 pelaajaa, nyt tulee 20, ja oikeastaan nämä kaikki on sitä supertähtitasoa. Toisin kuin siinä Suomi-videossa, siellä oli vaan kaiken näköisiä pelaajia. Mutta tässä videossa todellakin niin 20 erinäisen 2000-luvulla NHL:ssä pelanneen kanadalaisen pelaajan, jotka useimmat niistä on ihan ehdottomia liigan tähtipelaajia ollut ainakin jossain vaiheessa uransa, niin tullaan katsoa vähän niiden ominaisuuksia, millaisia ne oli pelaajana näiden NHL 16 ominaisuusmittareiden mukaan, jotka menee siis 36-99. Systeemi on siis oikeastaan näiden pelaajien tekemisenkin suhteen ja sitten, että mitä nämä oikeasti meinaa näiden pelaajien ominaisuuden numerot näissä pelaajissa, mitä mä tuun tässä näyttämään, niin jos te ette tiedä, niin kattokaa ensimmäiset 5 minuuttia siitä Suomi-legenda-videosta. Se on varmaan helppo löytää, kun se nimi on, se video-otsikko on melkein sama kuin tällä videolla, ottamalla se vaan se kanadalaisia ja vaihtamalla sen suomalaisiin siitä. Ja muutenkin se löytyy Kanadalta aika helposti, koska se varmaan tässä vaiheessa on jo ainakin siellä top 3 katsotuimpien videoiden joukossa, mitä täällä kanavalla on tullut. Ja just sen Suomi-legenda-videon menestys johti siihen, että mulla on vaan yhä enemmän motia tehdä 5 lisääkin näitä vielä kaikista muista maista. Kun nyt siitä aloitetaan näistä kanadalaisista, koska nämä nyt on ylivoimaisesti parhaimpia kokonaisuudessaan, nämä pelaajat suhteessa mihinkään muuhun kiekkokansaan. Jokaisesta pelaajasta on ainakin yksi klippi otettu, jotka siis tulee siihen pieneen ruutuun niiden yksittäisten ominaisuuksien paikalle, niin kuin siinä Suomi-legenda-videossakin. Ja monia näistä pelaajista, yhteensä 8 näistä 20, niin mä oon esitellyt ne jossain aikaisemmassa legenda-videossa. Ja ne täytellään käymään siis vähän pikaisemmin, mutta periaatteessa nyt ei oo ihan samoja. Mä käytännössä tein ne kaikki kuitenkin ne 8 jo aiemmin nähtyä legendaa uudestaan. Täysin syynä sinne uudestaan nyt mun vähän tarkentuneella menetelmällä suhteessa siihen, mikä se oli esimerkiksi edellisen kerran, kun ne nähtiin esimerkiksi vielä legendavideo kolmosessa NHL 15 osalta. Mutta tää on siis NHL 16 toinen legendavideo, modernit NHL-legendat sarjassa, osa 2/6. Ja aloitetaan tästä näin paremmuusjärjestyksessä kokonaisuuden suhteen, ja jos on sama kokonaisuus, niin sitten vaan jonkun legendaarisuuden suhteen tai jotain. Mä tuun siis kertaamaan niitten huttistatsit, mahdolliset huttistatsit, mutta mä en niitä kortteja tee, vaan ainoastaan ne yksittäiset ominaisuudet ja sen pelaajainfon hutin ulkopuolisen tekniikan mukaan, kun mitä sieltä pystyy näkemään erilaisilla grafiikoilla näitä pelaajia. Niille tosin on lisätty pelaajakuvat. Ja nyt jos te tässä mietitte, kuten sen Suomi-legenda-videon kanssa tuli vähän tyypit kummastelemaan sitä, että miten mä olin pystynyt tekemään ne sinne peliin, ne luulivat, että ne olivat aitoja tai jotain. Mutta siis sehän tuli näin, että siihen vaan otettiin tuo pelaajan pää, photoshopattiin se silleen, että se on silleen läpinäkyvä PNG siinä, niin sitten se vaan laitetaan siihen sen mustan pään kohdalle ja sitten se onkin jo valmis siitä. Joten kun otetaan tätä paremmuusjärjestystä kanadalaisista 2000-luvulla pelanneista NHL-pelaajista, niin kukakohan mahtaisi legendaarisuudessaan ja yleisesti ominaisuuksiltaan olla ykkösenä, niin semmoinen herra kuin Mario Lemieux. Lemieux on ollut legendana NHL:ssä. NHL 12, 13, 14, 15. Mun ei varmaan tarvii jauha siitä, että millainen se oli pelaajalla. Yksi legendaarisimmista pelaajista ikinä, kaikki tietää oikeastaan, jos on vähänkin lätkää seurannut, niin tietää, että mihin tää äijä kykeni, mihin se pystyi. Sen highlight-reelit, niin ne voitais niinku mitata tunneissa. Ja useimmat teistä on varmasti nähnyt ainakin jotain niistä. Ja todennäköisesti just nää kuluneimmat, mitä mäkin vähän niin kuin turvaudun tässä näyttämään, vaikka kaikki nyt ne onkin jo nähnyt monta kertaa. Mut itsessään, mitä mä tein vähän muutoksia näihin Lemieux statseihin, niin mä otin semmosen periaatteen, että ei mitään 99 sinne enää. Että mä otin tämän NHL 16 suhteen, kun mä tein näitä legendoja nyt sitten, niin mä otin semmosen kriteerin tähän ikään kuin, että mä en 99 pistä enää kellekään. Jotenka 98 on niinku avaat semmonen maksimi siinä. 97 on aika semmonen optimaalinen, koska se on siinä 99 ja 95 välissä. Ja mä oon nyt yrittänyt just nimenomaan tehdä vähän eroa noihin ominaisuuksiin sen suhteen, että mitkä nyt oikeasti ansaisi olla 97 ja mitkä 98.
ja syöttämisenkin kohdalla etenkin, niin Gretzky on vaan niin ylivoimainen, niin ei sitä voi vaan kenellekään niinku, ei ketään voi laittaa samalle viivalle Gretzkin kanssa mun mielestä syöttämisen kanssa, niin siksi Lemieux putosi yhden pykälän syöttämisessä alaspäin. Toki veto on maailman yksi parhaimmista, ellei paras. Kädet myöskin yksi parhaimmista, ellei paras. Luistelu, ketteryys siellä yksi parhaimmista, ellei paras. Lemieux oli vaan niin elusive, kyllä te tiedätte mitä mä meinaan. Fyysisyydessäkin tehty vähän parannuksia siellä, ei se ketään taklannut, vaikka se olisi kyllä pystynyt. Mä tein korjauksia eniten tohon puolustukseen sitten taas, koska tehän muistatte, että Shane Malone tekemällä, todennäköisesti Shane Malone tekemällä Lemieux-päivityksellä vanhoista NR:istä, silloin oli jotain 97 puolustustietoisuutta siellä. Mä en oikein tiedä missä johtui, mutta jos sillä olisi ollut niin hyvä puolustustietoisuus, niin sen pisteestä huolimatta se olisi ollut paremmin mukana aina jossain Selk-trofi-äänestyksessä, jos se olisi ollut todellakin niin hyvä, jota se ei ollut. Joten mä laskin sen tohon niin, että se kokonaisuus pysyi kuitenkin 96:ssa hutin ulkopuolisessa mittauksessa, kun muistetaan se, että kun hyökkäjänä jonkun alakategorian arvo yltää 92,99, niin sen jälkeen se ei enää vaikuta menukokonaisuuteen. Joten jos noin 92,99 rajoitukset otettaisiin pois, niin Lemieux'n kokonaisuus pitäisi tuossa olla 98. Jotenkaan mä mietin, että pitäisikö mun laittaa se siihen niin kuin manuaalisesti, muokata se 98 sille vai ei. Mut mä nyt jätin sille tolleen. Sitten vielä noin aloitukset. Eilisessä NR:ssä olevissa päivityksessä Lemieux'llä oli 90 aloitukset. Mutta noista vanhoista NR:istä kun katsoo niitä lukemia, niin ei se ehkä pitäisi niin kova olla. Ja laskin se 80. Se on kuitenkin sentterillä niin ihan ok. Lemieux otti vähän jäähyä kuitenkin, 75-kurinalaisuus. Lemieux oli tosi loukkaantumisherkkä. Sen kroppa ei yksinkertaisesti ollut niin kuin tehty pelaamaan ammattilaisjääkiekkoa, kestävyys 65. Sitten kaksinkertaisena kansmait voittajana. Paineensietokyky on oltava siellä 95 kohdalla. Mutta ei 99, koska mä sanoin, että niitä 99 nyt ei oo, ja paineensietokyvyt menee aina viiden välein, oikeastaan Shane Malone lukemissa. 80, 85, 90, 95 on oikeastaan ne tavallisimmat. Jos näillä mentäis huttiin, niin Lemieux'lle löytyis semmoset lukemat kuin 91, 95, 97, 88, 88. Ja arvioitu menukokonaisuus, jos se ei olisi rajoituksi, niin se olisi todellakin hilkulla yli sen 98. Se oli vasta 1/20, nyt 2/20, kokonaisuudella 95. Joe Sakic, tai kroati-serbi-aksentilla Joe, no etunimi on kyllä ihan amerikkalainen, ettei siinä mitään, mutta sukunimi Sakic. Ja te olette nähnyt tää aikaisemmin, tää on ollut legendana sekä NHL 15 että 16, mutta nämä on mun tekemät ominaisuudet suhteutettuna vanhoihin NR:ihin. Elikkä toisin sanoen tarkemmat ja paremmat, vaikka itse sanonkin. Te näette tämän myös näillä mun muokkauksilla jo legendavideo kolmosessa, mutta nyt paljon vielä sitäkin tarkempana. Suuremmilta osin tasapaino on aika lailla samanlaista kuin silloin kun viimeksi Sakic nähtiin täällä. Se rannari on yhä ylivoimainen. Käsissä reaktiotaidot, koska siis Sakic oli vaan niin hyvä pallosilmä sillä. Sitten se suurin ero siihen, mikä on EA-versio ja mun versio, on se luistelu. Elikkä totta kai ne oli kattonut Sakicin noita luistelusta, että se jostain NHL 9 tai 10. Tosin 10 sitä nyt ei enää ollut siinä pelissä, mutta oli se vielä niin kun oli tekemässä sitä peliä. Niin silloinhan se oli jo vanha ukkeli, eihän se nyt ollut nopea enää silloin, mutta silloin kun se oli nuori, niin se oli yksi liigan parhaimmista luistelijoista kuitenkin. Kunto 90, peliaikaa oli aika kovaa luokkaa, ihan niinku vielä plus 35-senakin. Aloitukset 83, se pystyi olemaan se ykkössentteri ja ottaa niitä tärkeitä aloituksia. Paineistetukyky 95, sen lisäksi silloin Conn Smythe Trophy, säkin silloin eniten jatkoaikamaaleja NHL pudotuspeleissä ikinä. Kurinalaisuus 90, oli myös jäähytön. Puolustustiedosuus 91, olisi ollut, jos ei olisi tehnyt niin paljon pisteitä, niin olisi varmaan saattanut voittaa jotain Selk-trofeakin siihen päälle. Ja fyysisyys tosin, Sakic ei ole semmoinen samanlainen fyysinen peto kuin mitä Lemieux oli. Mutta sen sijaan Sakic teki pitkän uran, joka tosin loppujen lopuksi katkesi kuitenkin loukkaantumisiin valitettavasti, mutta silti ihan niin kuin normitasoa sanoisin siltä osin. Ja kun toi koko katto 180 senttiä, niin ei se nyt millään miltään fyysisiltä aspekteilta ollut mikään sieltä parhaimmasta päästä. Kattokaa noita muita kaikkia, niin silloin kaikki muut 5 tähteä, paitsi fyysisyys, joka on 4 tähteä. Mutta aika hyvin, jos mietitään, että kun 2/20 puhutaan kanadalaisista legendoista ja näin aikaisessa vaiheessa tulee esitettyä, niin se kuvastaa kyllä, että millainen legenda tämä jätkä oli. Hutissa noilla statseilla 91, 92, 93, 84, 89. Elikkä selkeästi taklaaminen sieltä heikoimmasta päästä. Ja sitten noin hyökkäykselliset statsit menee kaikki yli 90 ja paranee vaan siihen käsiin asti. Totta kai jotkut voisi miettiä, että mikäs toi Sakicin rooli niin kuin oikeastaan on? Mutta kun
offensiivisessa pelissä, niin sekin tuli vaan niin täydellinen oikeastaan, niin sitä ei oikein määritellä, että oliko se enemmän pelirakentaja, oliko se enemmän sniperi. Sillä oli se rannenlaukaus oli niinku sitä niinku käytännössä liigan paras. Jota voisi ajatella, että tuli maalintekijä, mutta loppujen lopuksi katsoo sen tehotilastoja, niin kyllä se selkeästi oli syöttöjä sitten enemmän loppujen lopuksi. Tuo sama ongelma on oikeastaan Lemion kanssa, mutta se vaan johtuu siitä, että nämä pelaajat oli vaan niin täydellisiä, niin se vaikeuttaa sitä määrittelemistä. Sekin oli siis nähty aikaisemmin, niin mennään eteenpäin nyt tämän videon ensimmäiseen pelaajana, jota ei ole näissä legendavideoissa nähty aikaisemmin. Ja näin ensimmäistä kertaa näissä videoissa ihme kyllä vasta tässä vaiheessa nähdään myös semmonen pelaaja, jolla on aika vaikeeta tehdä sitä eroa, että mikä rooli oli missäkin kohtaa, koska myöskin tämä oli niin täydellinen pelaaja. Mark Messier, 94 kokonaisuudella tosin, mutta kattokaa nyt noita tähtimerkintöjä tuolla. Kaikki kategoriat 5 tähteä. Siis tohon, että kaikki kategoriat on 5 tähteä, niin siihen pystyy siis niin pieni osa pelaajista, vaikka olisi niinku tosi supertähti jollain saralla, tekee paljon pisteitä, tekee paljon maaleja, on tosi nopea, on tosi hyvä puolustaa, on niinku fyysinen pelote. Niin kukaan oikeastaan siis, vain kourallinen pelaaja maailmassa ikinä, millään ajanjaksolla jääkiekossa olisi pystynyt siihen, että olisi jokaisella pelin osa-alueella tosi hyvä. Jokaisella pelin osa-alueella eliittiä. Mutta Mark Messier ei ole sitä. Eihän se millään osa-alueella ollut kuitenkaan pelin paras, tai ihan sieltä niinku pelin, sanotaanko, top 5:sta. Mutta se oli kaikilla osa-alueilla ainakin siinä top 20. Ehkä ei fyysisyydessä ihan siinäkään, mutta joka tapauksessa. Messier muistetaan parhaiten Edmontonista, myöskin New York Rangersissa, mutta se kävi siinä välissä myös Vancouverissa, josta se kuitenkin muistetaan vähän vähemmän. Sitten taas, että eipä puhuta sitä Vancouverin ajoista. Mutta Rangersissa Messier oli enemmänkin Messias, joka oli se lempinimi siellä. Ja Edmontonissa kuitenkin, vaikka Gretzky hoiteli siellä ykkössouta, niin sen jälkeen kun Gretzky lähti, niin Messier otti jengin harteille ja pystyi vielä ilman Gretzkyäkin viemään jengi Stanley Cupiin 90. Ja ekan Stanley Cupin suhteen vuonna 83, niin Messier oli loukkaantuneena just siinä ratkaisuhetkillä, jolloin Edmonton vielä hävisi eka finaali. Ja ekan kerran kun Edmonton voitti Stanley Cupin, niin se ei ollut Gretzky, joka voitti Conn Smythe, vaan se oli Messier. Täällä kuitenkin vaan 90 paineensietokyky. Oikeastaan vaan, enpä sitä oikein tiedäkään. Sanotaan, että Messier on yksi parhaimmista johtajista jääkiekkohistoriassa. Parhaimmista kapteeneista. Mä itse asiassa sanoisin, että Messier ei ehkä ihan paras kapteeni. Mun mielestä paras kapteeni lätkähistoriassa on ollut Jean Beliveau. Mutta se nyt on vaan oma mielipide. Kyllä mä sanoisin, että Messier on kuitenkin top 5:ssa kaikissa kapteeneista ikinä. Ja kun puhutaan näistä Messierin ominaisuuksista muuten, niin totta kai se pystyi heittämään reiluun 100 pinnaa monta kautta putkeen. Se oli tasainen. Sillä oli vähän parempi rannari kuin lämäri. Se oli tosi hyvä pelisilmä sillä. Se otti kuitenkin vähän turhan paljon jäähyjä. Se oli varmaan se ainoa heikkous, koska jos katsoo tuolta, niin alle statsin 8-9. Niin mitä tuolta löytyy? Se löytyy joku aggressiivisuus, millä ei tee oikein mitään. Se taklasi silloin kun piti. Ja piste. Ja sitten vielä aloitukset ja laukausten blokkaus, mutta noikin on hyökkäille tosi kovia lukemia. Ja puhumattakaan sitten tosta luistelusta vielä päälle. Elikkä nuorena poikana Messier oli yksi liigan parhaista luistelijoistakin siihen päälle vielä. Sitten sekin, että se pystyi tekemään niinku ihan kaikista, pystyi vaikka tappelemaan, siellä on jopa tappelutaito 80kin vielä päälle. Ja se, että jos se ei olisi tehnyt niin paljon pisteitä, niin myöskin se oli niin hyvä omassa päässä, että se olisi myöskin siitä varmaan jonkun Selk-trofin pokannut itsellensä. Teknisesti ottaen Messier ei kuitenkaan ekaa kertaa näy näissä legendavideoissa, se näkyy NHL-14, niin kuin muutama muukin äijä, mikä taitaa näkyä tässä videolla, niin oli jo siellä 14 semmoisessa vanhassa legendavideossa, kun mitä tapahtui legendoille. Siinä joku hikisee 500 näyttökertaa, kun se on niin vanha video. Se on pieni video ja Messier vilahtaa siitä vaan noin puolen sekunnin verran. Mutta jos haluatte käydä vertaamassa siihen, että millainen oli mun versio Messieristä vielä NHL-14, niin käykää ihmeessä, koska nää on sentään päivitetty nyt sen perusteella, että mitä vanhoista NRistä löytyi statsee. Jos mentäis huttiin tästä vielä Messierille, niin sieltä löytyisi semmoset lukemat kuin 90, 90, 92, 89, 90, eli kaikki 89-92 välissä kuvastaa tasaisuutta. Mut se oli Messier, ja jatketaan 94 vielä jatkossakin, kun tulee toinen uusi pelaaja. Rob Blakeage. Niin kuin, no, joku mertään sanoo. Rob Blake. Rob Blake to Klo with a two-man advantage. There's Blake bringing it, he scores. Rob Blake a bullet. God still has it.
Now looks out to the defenseman moving in. Blake scores! Rob Blake, what a bullet! To Rob Blake, returns to Klo. Up top, in the slot, Chichu shot. Off target, score! Tämäkin on semmoinen kummallinen juttu, että miksi mä en Blakeen panostanut aikaisemmin, koska tästähän niinku kuoriutui yksi täydellisimmistä pelaajista ikinä tyyliin. Elikkä Blake niin oli joka osa-alueella kyllä ihan eliittiä. Ihme, että voitti vaan yhden Norristrofin. Ehkä se johtui siitä, että se oli vähän epätasaisempi kuin muut huippupakit suhteessa, mutta se ei ota siltä pois sitä, että se oli kuitenkin ihan semmoista ehdotonta liiga eliittiä vuodesta toiseen oikeastaan. Noin 2-3-2-4 vuodesta aina sille ikänsä peliuran loppupuolelle 3-5 tyyliin asti. Ja eipä tälläkään mitään semmon kummosimpia heikkouksia itse asiassa ollut. Et jos pakeilta puhutaan, niin mitä ne pakit harhauttamisella ja reaktiotaidolla ja laukausten tarkkuuksilla oikein tekee. Yksi tosin se kurinalaisuus taas se 7-5 siellä, että kaipa se otti niistä hyvistä paikoista niitä jäähyä ja näki itse, että hyviä paikkoja oli vähän enemmän kuin tavallisesti sitten, mutta muuten, jos katsotaan merkkaavia statsia, niin totta kai joku tappelutaito 80, se on taas pakille aika kovaa luokkaa, jos on tähtipelaaja nimenomaan, koska useimmilla tähtipelaajilla tuppaa ne tappelutaidot alkaa 6:lla tai 7:lla. Ihan sama mikä on niinku status, supertähti, tavallinen tähti, hyvä pelaaja. Kun noita merkkaavia statsia, siis katsotaan, otetaan noin kiekon käsittelystä noin 87-83 pois, niin totta kai siellä on aggressiivisuus 88, mutta muuten 89. Ja nekin on jossain luistelussa. Ottakaa huomioon, että Blake on iso äijä. 193, 100 kilonen. Ja sen luistelu oli noinkin hyvällä tasolla. Se oli silti puolustajissa yksi liigan parhaista niin kuin nopeudessa, ketteryydessä, kiihtyvyydessä. Ylipäätään sen lisäksi se oli semmoinen kunnon shutdown-puolustaja. Blakein opetti hommiin nimittäin semmoinen tyyppi kuin Larry Robinson, joka oikeastaan oli Blakein idoli nuorena ja se pääsi heti pelaamaan losissa sen pakkiparina tyyliin, kun se tuli NHL. Robinson opetti myös paria muutakin tämän videon pelaajaa, eli jos haluatte Larry Robinsonin statseja katsoa, niin ne löytyy NHL 15 legendavideoista, legendavideon nelosesta. Siinä on näitä, enemmän näitä vanhan ajan Montrealin legendoja. Mutta muuta kun katsoo näitä, niin se mikä tuota oikein nousee esiin, niin toi fyysisyys. Eli Blakeilla oli booming shot, eli siis tosi kova lämäri, 93, joo. Blakeilla oli yksi liigan parhaista ykkössyötöistä, 93, syöttäminen, kyllä. Mutta se, mistä Blake niin kuin näkyy oikeastaan kaikista eniten vielä siihen päälle, oli sen taklaustaidossaan. Siis 94, siis kyllä, Blake oli liigan parhaita taklaajia, sen lisäksi oli puhaskin vielä siihen päälle. Ainakin suurimman osa ajasta. Blake saattaa itse asiassa olla yksi liigan parhaista taklaajista ikinä. Kyllä se sinne top 10 ainakin menee, ainakin monien mielestä. Myös TSN:n mielestä, kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan. Sitten jos tuossa näkyy noita tähtiä niin, että siellä on laukominen 4,5 tähteet kaikki. Mitä sillä laukomisella pakilla sitten loppujen lopuksi tekee, että kyllä se Blake teki paljon maaleja pakin tontilta kuitenkin. Jos mennään Huttiin tästä, niin Huttistatsit olis 89, 86, 91, 92, 90, eli todellakin taklaaminen 92 olisi paras lukema. Puolustaminen vasta kolmanneksi paras, kun kädet tulee 91. Laukaus tietysti luonnollisesti ylivoimaisesti heikoi. Mitäs siitä? 94 pakeilla jatketaan myös seuraavaan pelaajaan, joka toki on myös Hall of Famessa, niin kuin myös noi kaikki edelliset aikaisemminkin mainitut. Mutta lisätty sinne näistä viimeisenä. Chris Pronger. And here he comes against Cam Ward. Score! Chris Pronger, a penalty shot goal. 9:24 left. Joka on myös nähty aikaisemmissa legendavideoista. Oli tässä pelissä jo valmiina, koska sopimus, NHL-sopimus on yhä voimassa. Tosi se nyt on dumpattu nykyään ainakin Arizonaan, eikä he jätkä ole pelannut moneen vuoteen vammoinsa takia, mutta lopulta vaikka aika moni vihas Prongeria niin kuin pelaajana, koska no, se oli vaan semmonen, että sitä vaan vihattiin. Kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan tässä. Mulla olisi tossa toi Jarkko Ruudun oma elämäkerta, niin voisin sieltäkin lukea jonkun sitaatin koskien Prongeria ja sitä, miten se oli niinku vaan iso ja vahva, mutta heti kun sitä joku tuli ärsyttää sitä, niin se alkoi vaan kitisee jostain. Se on aika iso kirja, niin en mä nyt siitä pysty vaan tuommoista yksityiskohtaista pientä virkettä etsimään, mutta semmonen oli mainittu Prongerista siellä. Ja olihan tää Prongeri niinku pelaajana ihan täys biisti, 198, 100 kilonen. Mä taisin jo mainita useita näitä merittejä siinä, kun mä kerron tästä edellisen kerran, mutta siis oman aikansa paras shutdown-puolustaja ja oikeastaan loppujen lopuksi miksei vaikka paras puolustajakin.
No okei, Niklas Lidström oli kyllä, mutta sanotaan okei. Toiseksi tai kolmanneksi paras puolustaja suurimman osan urastaan oli. Sanotaanko näin? Tässä nyt kun katsotaan näitä Pronger-statseja, niin useimmat sitä ei tiennyt, että itse asiassa Pronger, vaikka koostaan huolimatta, niin varsinkin nuorimmalla ajalla, oli itse asiassa yllättävänkin hyvä luistelija kokoisekseen. Mutta totta kai se, että kun pituutta on se 2 metriä, niin sieltä tulee automaattisesti se, että tasapaino on jotain 94 siellä, ja itse asiassa se jätkän paras statsi tasapaino itsessään. Pronger, niin sillä oli älytön kuntotaso. 9-2 kunto on ihan realismia tässä kohtaa. Siis Pronger vaan, se vaan pysyi siellä kentällä ja minuutit oli hurjia koko uran ajan. Lämäri 9-2 ei ole niin kova kuin Blakeillä, mutta on sen aika kova kuitenkin. Ei ole syöttäminenkään yhtä kova kuin Blakeillä, mutta miettikää nyt. Toinen oli kahden suunnan puolustaja ja Pronger on puolustava puolustaja. Kuitenkin se ykkössyöttö oli sieltä, sitä ihan eliittiä kuitenkin. Jäähyjä tuli kuitenkin aika paljon. Ja Prongerin pelityyli ottaen, niin kyllä ne ihan aiheesta ne tulikin ne jäähyt, mutta kuitenkin kaikesta huolimatta se oli kuitenkin arvokkaimpia pelaajia, ellei aina se arvokkain pelaaja joukkueelle, ihan sama missä se pelasi. Huolimatta siitä, että mitä se teki ja toi fyysisyys siihen päälle, Pronger pystyi jyräämään porukkaa. Mutta osa siitä kostautui kyllä itsellensä sitten uran mittaan. Kestävyys 70 kuvastaa sitä, että uralla oli vähän loukkaantumisvaikeuksia. Kun puhutaan tähtipelaajista ja sille läntätään joku tappelutaito 85, niin sehän on ihan älytöntä. Jos se olisi vielä hyökkäin, niin se olisi vielä älyttömämpää, mutta ehkä se nyt pysyy ihan realismin rajoissa, kun se on pakki. Kaiken kaikkiaan, niin kuin tosta kattoo, niin jos se tuota kestävyyttä ja kurinalaisuutta lasketa, mitkä on 70, muuten tähän oli aika täydellinen puolustaja. Taas se harhauttaminen, Pronger nyt ei mikään sulava liikkeisiin ollut käsistään. Ja sitten laukaustarkkuus pakilla luonnollisesti on vähän alempi, matalampi kuin muilla. Kun otas tästä vielä huttilukemia, niin statsit olisi 88, 86, 89, 91, 91, eli puolustusstatsit selkeästi parhaimpia. Luonnollisesti, jos on puolustava puolustaja, niin se on yleensä se trendi. Otetaan tähän sitten kolmas pakki, joka on myöskin kokonaisuudellaan 94, nähty aikaisemmin, Scott Stevens. Stevens on yleismaallisesti arvioitu olevan paras puolustaja liigan historiassa, joka ei ikinä voittanut yhtään Norris Trophya, liigan parhaan puolustajan palkintoa siis. Se johtui just oikeastaan siitä, että Stevens oli semmoinen stay-at-home-puolustaja, niin varma omassa päässä, ja hyvin mahdollisesti kaikkien aikojen paras taklaaja, ainakin avojäällä. Nuorempana Stevens oli tietysti jossain Washingtonissa. Tärkeä semmoinen offensiivinen linkki, mutta silloin sille ei ollut vielä semmoista johtajan karismaa, minkä se sitten sai New Jerseyssä, missä Stevens johdatti joukkueen 3 Stanley Cupin joukkueen kapteenina. Ja siinä vielä kirsikkana kakun päällä Stevens sai Conn Smythe Trophyn vuonna 2000. Stevensin ylivoimainen suurin vahvuus oli just se fyysinen peli. Totta kai puolustuspeli yleismaallisesti. Eikä Stevensin sen suurempaa heikkouksia ollut. Eihän se nyt mikään niin kuin blazing fast ollut, mutta sitten toi kurinalaisuus, eli totta kai. Tosta nyt ei pidä miettiä, että Stevens olisi ollut jotenkin likainen taklaa. Ei, se sai koko urallansa ainoastaan 3 kyynärpäätaklausrangaistusta kakkosta. Mistä ne suuret jäähymäärät tuli, niin se ei tullut niistä, että sen taklaukset olisi ollut jotenkin törkysiä. Ei, mutta niitä vaan kertyi jostain niitä jäähyjä. Ykkössyöttö oli hyvä, Stevens kyllä. Lämäri oli kova, veto oli kova, ei niin tarkka kuitenkaan. Eikä ollut taas harjoittamisvoimaa taaskaan, mutta eihän sitä tarvinnut. Jätkä hoiti sen hommansa. Ja tämmösilläkin palkitaan sitten Conn Smythe Trophylla jätkiä tuolla NHL:ssä, kun on tarpeeksi meritoitunut, kun on tarpeeksi johtajuutta itsessään. Stevens on jääkiekon ultimaalinen soturi ja myöskin tehnyt tutkimusta tästä Stevensista jo aikaisempien videoidenkin pohjalta, tarkalleen ottaen yhden videolegendavideo 3 pohjalta, mistä löytyy myös NHL 15 mallin hutti korttisille, mutta sen sijaan nyt vain hutti statsit, jotka olisivat 87, 85, 88, 94, 91, eli taklaaminen ylivoimaisesti paras. Sitten myöskin puolustus oikeastaan ylivoimaisesti toiseksi parhaana. Jatketaan puolustajilla, kun pudotetaan yhtä kokonaisuuspykälää alemmas 9-3. Ensimmäisenä Scott Niedermayer, joka on ollut legendana NHL 16, sekä mä oon näyttänyt nää mun statsit jo aikaisemmin NHL 16 suhteen, sekä myös NHL 15, sekä myös NHL 14. Niedermayer statsit siis tunnetaan laajalti, mutta totta kai kun on kyse 2000-luvun kanalaisista NHL-legendoista, niin kyllähän Niedermayer pitää siellä mainita ihan sama siitä sen suhteen, että kuinka monta kertaa mä oon näyttänyt tai jätkä aikaisemmin tai mitä. Niedermayer on jääkiekon ultimaalinen voittaja. Eniten voittoja missään, siis näitä palkintoja, siis mitä voi vaan olla, siis eri sarjoista, eri liigoista, eri tasoilta, niin niitä löytyy. Erilaisia pokaaleja ja mitaleja. Niedermayerilla on niitä kaappi täynnä.
se ei ollut kuitenkaan tuuria, se ei ollut vaan sitä, että oli yksinkertaisesti vaan jossain hyvissä joukkueissa mukana, vaan Niedermayer oli yksi niistä, jotka teki sitä joukkueesta ja niistä joukkueista nimenomaan hyviä, missä se oli. Niedermayerin suurimpiin vahvuuksiin kuului luistelu, josta nyt kaikki oikeastaan Niedermayerin oikeastaan tuntee. Se oli niin sulavaa, se oli niin loistavaa, se oli niin hienoa, että yleensä Niedermayer jostain syystä tupataan muistamaan just siitä, eikä sitten muusta jutuista, niin kuin peliälystä, sekä hyökkäyspäässä että puolustuspäässä. Mutta Niedermayer, niin kuin esimerkiksi vaikka sen aikainen New Jerseyssä ollut toinen puolustajalegenda Scott Stevens, niin Niedermayer ei ollut vaan stay-at-home-puolustaja. Niedermayer saattoi olla myös virtuoosimainen hyökkäyspään artisti niin sanotusti. Esimerkiksi ei ole niin huikeen kova veto, mutta se on aika tarkka ollakseen pakille. Semmoisia lukemia 84-86 tarkkuudessa. Harhauttaminen 90 pakille. Se kuvastaa artistimaisuudesta. Ja sitten se fyysisyysosasto, niin se taklas just silloin kun piti ja piste. Ja se näkyi siellä 3,5 fyysisyydessä, mutta siis kyllä silloin kun piti taklata, niin kyllä niin, että mäkin pystyi heittämään jätkää seinälle. Ainoa kerran kun Anaheim voitti Stanley Cupin 2007, niin se oli Niedermayer, joka voitti Conn Smythe Trophyn, eli sieltä taas paineensietokyky jotain 95, no yllättäen. Vielä semmonenkin meriitti siihen päälle löytyy. Mut muuten voidaan jättää aikaa muille vähän enemmän kuin tässä Niedermayerin huttistatsit, jotka olisi 92, 86, 91, 85, 91. Elikkä siellä selkeät hajontaa. Luistelu parhaimpana, sit kädet ja puolustus 91:ssä, ja laukaminen 86, taklaaminen 85. Sitten vuorossa onkin tämän videon ainoa maalivahti, eli tässä videossa siis kun nämä 20 pelaajaa on, niin niiden pelipaikkajako oli 11 hyökkääjää, 8 puolustajaa ja 1 maalivahti. Yhden maalivahdin ja näihin aion tunkea, koska mä pystyn niitä kuitenkin tekemään, vaikka mä en ole niin innokas aina tekemään niitä maalivahteja. Se kuitenkin näkyy tässä, että niitä tulee vaan se yksi per video nyt tässä jatkossa. Joten se kanadalainen 2000-luvun NHL-legenda, mitä nyt näytetään ekaa kertaa näissä täällä ominaisuuksiltaan, legendana Ed Belfour. 93. Vesinuota löytyy, Stanley Cup löytyy, olympiakulta löytyy, no ei ollut kuitenkaan ykkösmaalivahti, mutta kuitenkin. Ed Belfour, yksi semmonen mielenkiintoinen maalivahtipersona NHL:ssä. Tosin se vähän vähentää sitä ihmeellisyyttä se, että se oli just maalivahti, koska maalivahdit nyt on vähän enemmän tai vähemmän eriskummallisempia persoonia kuin muut, mutta ehkä se on just Belfour yksi niistä, jotka teki sitä legendaa vielä mahtavammaksi siitä. Belfour ei mikään mittava maalivahti ollut, 180 vaan pituutta siellä, mutta silti teki hullun uran. Kaikki ominaisuudet, alakategoriat 5 tähteä. Parhaimpina ominaisuuksissa reflekseissä, kaikki vähintään 89 siellä, mutta mailla matala 93. Urheilullisuudessa, kaikki vähintään 88, mutta aggressiivisuus 92, kunto 95. Belfour oli just sitä, että sillä oli vähemmän pituutta kuin muilla, se piti olla vähän aggressiivisempi kuin muut, ja siitä toi aggressiivisuus onkin aika kova siellä. Myös kiekohallinnassa niin Belfour oli yllättävän hyvä myöskin kiekon käsittelijänä, pystyi syöttämään hyväksi, nyt paljon ei vaikuta kokonaisuuteen, niin se on myöskin huomionarvoinen seikka tuolla. Reboundit 93, ja reboundit vaikuttaa aika paljon kokonaisuuteen, eli miltä osin Belfour on sitä 93 luokkaa. Että mä pystyn näkemään Belfourin huttistatsit, mun pitää oikein avata jopa toinen tiedosto ihan kokonaan täältä, ja tästä ne näkyy. Muistakaa siis, maalivahtikortti, huttikortin järjestys on siis korkeat, matalat, nopeus, sijoittuminen, reboundit siinä järjestyksessä. 89, 91, 90, 89, 91. Seuraavan pelaajan te olette myös nähnyt aikaisemmin jossain vaiheessa, Al MacInnis. Heti kun mä mainitsen tämän nimen, vaikka siellä on kokonaisuus 93, niin te ajattelette heti sitä lämäriä. Te ajattelette sitä heti, siis ette te voi kieltää sitä. 97 lämärivoima, 87 lämäritarkkuus tänä vuonna päivityksissä. Ja se on ylivoimaisesti parempi kuin mitään rannari tossa. MacInnis pystyi pakintontilta huitoa huikeita pistemääriäkin vielä päälle. Se oli taitava jätkä pakiksi. 84 harrattuminen, 84 reaktiotaidot, se kuvastaa siitä, että 84 reaktiotaidot, se on pakille jo aika kova. Että se pystyy olemaan samassa tasossa harhauttamisen kanssa tossa vaiheessa. MacInnis oli kokoa, mutta se ei käyttänyt sitä kuin taas Niedermayerin tapauksessa silloin kun piti. Mutta MacInnis oli fyysisessä voimassa kuitenkin voimakkuus, tasapaino. Siinä se oli Niedermayerin parempi. MacInnisiltä ei yleensä muisteta sitä, että sillä lämärin takaa löytyi yksi kuitenkin liigan täydellisimmistä puolustajista. Otti sen 75 kurinalaisuuden verran jäähyjä. Painisietokyky 95, koska ainoan kerran Calgary voitti Stanley Cupin, niin se valittiin Conn Smythe voittajaksi. Puolustuksen sijoittuminen 91 sekä puolustustietoisuus mailla puolustus. Niillä avuilla Norris Trophy kerran urallaan, tosin silloin pelasi St. Louisissa. 85 kestävyys, kyllä se vaikka on siitä ura loppu silmävammaan, itse asiassa kahteen peräkkäiseen silmävammaan peräti. Mut luistelussa MacInnis jäi vähän
takapakkia otti suhteessa muihin, että ei se nyt mistään nopeimmasta päästä ollut, ja kyllä se näkyy tuossa vaan 86 nopeus. Ei nyt ehkä pitäisi sanoa vaan, mutta kuitenkin kyllä se tekee eroa muihin, että kyllä täältä löytyy aika monta parempaakin siltä osalta. Kunto 92, eli peliaika oli taas aika hullu luokkaa. Myöskin se, että McKinnis kun pelasi St. Louis Bluesissa, niin siinä se pääsi aika lailla hyvinkin ohjastamaan 11 vuotta nuorempaa Chris Prongeria sitten urallaan. Ja niille kehittyikin sitten loppujen lopuksi aika samanlaisia ominaisuuksia. Etenkin Prongerin osalla niin McKinnis pääsi antamaan ohjausta just sen lämärin suhteen, että miten siitä saadaan kova. Ja niillä Prongerillakin tuli se veto oli aika kova, mutta McKinnisinhän se ei, niin kuin sitä ei voi edes verrata siihen. McKinnis on ihan omassa luokassaan. McKinnis on käyty myös aikaisemmin, joten katsotaan tästä sitten vielä näitä huttistätsejä. 86, 89, 90, 87, 90. Eli kädet ja puolustus 90, ne on parhaimmat. Mutta kolmanneksi paras on jo veto, ja se on pakille kyllä yllättävää. 89 veto on pakille kyllä ihan älytöntä, siis näissä legendoissakin. Sitä paremmaksi ei moni pakki enää kyllä siis. Ei yllä. Itse asiassa mulla taitaa olla vaan pari pakkia täällä, joilla on paremmat vedot, ja ne onkin semmosia jätkiä, mitkä todella teki niitä pakeille älyttömiä maalimääriä, semmoiset kuin Paul Coffey ja Bobby Orr. Mut se McKinnisistä, ja otetaan pitkästä aikaa hyökkääjä. Ja vuorossa on Eric Lindros. Kolmosena, joka myös on tutkittu aikaisemmin ja ollut legendana sekä NHL 15 että 16. Lindrasin yleiset ominaisuudet ja ominaisuuskapasiteetti siis tiedetään, sekä joistain mun aikaisemmista videoista, ja myös siitä, että tuutte sanoa moni teet, että on saanut käyttää Lindrasia legendanakin hutissa vaikkapa. Kun katsoo tuota tähtimerkintöä, niin totta kai Lindraskin myös oli aika lailla täydellinen pelaaja. Hänelläkin oli kyseenalainen maine, yleensä just kentän ulkopuolella. Ja kentällä sillä ei oikeastaan ollut paljon heikkouksia suhteessa jäähyherkkyys ja se, että se ei osannut pitää päätään ylhäällä. Toki puolustus siellä 4 tähteen, mutta kyllä se hoiti sen homman ihan kiitettävällä tasolla. Varsinkin kun se oli niin ylivoimaisesti hyvä niissä aloituksissa varsinkin. Kunnon aloituspesialisti. Se oikeastaan oli se ainoa syy, miksi se oikein alivoimalla sitten loppujen lopuksi pelasi. Ja totta kai no oli sille niin iso kroppa, että se oli helppo polkata vetoja sillä. Hehe. 193. No, tarkalleen ottaen 194 pituutta, ja painoja taisi olla eniten tästä jengistä, 109 kiloa. Et ihan biisti. Ja Stevensin jälkeen heti varmaan liigan historian toiseksi paras taklaaja. Siellä löytyy 97 taklaaminen, kun Stevensilla oli merkattu 98, koska 99 ei nyt tänä vuonna ennen enää sitten sinne raskinut pistää kenellekään. Selkeimmät heikkoudet siis siellä kurinalaisuudessa, 65, mikä on sama kuin Stevensillä, yllättävää. Mutta uran kestävyys ja se, että noin iso jätkä pysty pitää päätään niin alhaalla, se oli kumma juttu. Kestävyys 60, siellä niin, ja nyt toi tappelutaito taas. Jos vaikka miettii, että toi fyysisyys on 5 tähteä ja kestävyys on 60, niin kyllä toi tappelutaito on niin 85, siis se on hyökkäjällä ihan älytöntä. Et se on niinku yksi liigan parhaista pelaajista, ja sit sillä on tappelutaito vielä joku 85 siihen päälle. Lindrasilla oli selkeästi kovempi lämäri, tai no siis, ei nyt ehkä kovempi, mutta siis parempi lämäri, on ranne vielä siihen päälle. Ja se lähti kaukaa, ja se lähti tosi kovaa. Sen lisäksi Lindras oli isoks äijäksi, tosi pehmeä kiekon käsittelijä, harhattaminen 91. Ja sit toi rooli voimahyökkää, niin se voisi ihan hyvin olla vaikka vielä pelirakentakin päälle, koska se oli semmoinen sentteri just nimenomaan. Se antoi muiden tehdä maalit, niinku John LeClair oli se ultimaalinen, niin sanotusti sniper siinä Legion of Doomlines, mikä se Renberg sitten oli siinä. Jos Lindros ei ollut pelirakentaja tai voimahyökkääjä, mikä se Renbergin rooli sitten oli suhteessa Lindrassiin, että rooli on vähän silleen kyseenalainen myös siihen päälle, mutta kai se nyt on sitten enemmän tai vähemmän sitten voimahyökkäjä. Reaktio täällä 95, Lindros osasi ohjata kiekkoja aika törkeen hyvin. Oikeastaan joka paikasta, ja se mikä siinä Lindrosissa on vielä semmoinen kummallinen juttu, että niin isoksi äijäksi saattaa olla nopein kaikista tähän mennessä. Elikkä siis 90 nopeus 194 senttiselle äijälle on kyllä aika kovaa luokkaa, sanoisin. Ja sit siihen päälle vielä se, että kuin himokas oli hakemaan taklauksia, aggressiivisuus 91 siellä. Ja sitten toi tasapaino 94, niin kyllä se oli varsinainen biisti. Mutta nähty aikaisemmin ei sitä se enempää, paitsi että huttistatsit olisi semmoset kuin 90, 90, 93, 93, 86. Elikkä kädet ja taklaaminen 93, ja sitten puolustus 86, ja luistelu ja laukaus 90. Sitten pudotetaan jälleen kokonaisuuspykälää ja nyt katsellaan näitä 92 seuraavaksi. Ja
nyt te voitte miettiä, että miksi ihmeessä joku semmonen, joka on pakille vetänyt ihan älyttömiä pisteitä Edmontonin dynastiassa. Paul Coffey, puolustaja, vain 92, kyllä, jos katsoo puolustusta. Se ei pärjää sillä saralla suhteessa noihin muihin edellä mainittuihin. Onhan se siinäkin ihan hyvä. Onhan se siinäkin yksi niinku sitä liigan kärkikastin osaajista. Mutta ei se ollut kuitenkaan ihan noristasoa siinä muissa osa-alueissa. No, fyysisyyskin vielä 3,5 tähteä. Mutta tää oli niinku ultimaalinen hyökkäävä pakki 80-luvulta. Jos puhuttiin Niedermayerin luistelusta, niin Coffeylle pistetään vielä 2.0 siihen päälle. Jos puhuttiin McKinneysin vedosta, niin Coffey pistetään siihen vähän päälle vielä lisää. Jos puhutaan oikeastaan kenen tahansa muun kuin Lemieux'n, niin kuin kiekollisesta taidosta, kiekollisesta varmuustaidosta, syöttötaidosta, Coffey hoitaa ne. Ja tossa on toi pelaajakuvakin otettu Pittsburghin ajoilta nimenomaan, kun Coffey ja Lemieux pelasi samassa jengissä. Syöttäminen 96, mahdollisesti NHL:n puolustajista paras ykkössyöttö ikinä. 94 harhauttaminen on pakille ihan älytöntä. Coffey oli kyllä artisti. Kyllä se osasi sen oman alueen hoitaa useimmiten. Mutta yllättävän paljon noinkin passiiviselle pelaajalle fyysisesti sattu jäähyä, kurinalaisuus 70. Coffey muistetaan parhaiten just siellä Edmonton Oilersissa, missä se taisi tehdä voittomaalin, Stanley Cupin voittomaali, eikö se ollut 86? Nyt voin olla määrässä, mutta luulenpa näin. Kunto 92 peliä, joka oli aika huippu, ja siis kattokaa nyt tota luistelua siis vielä kerran. Siis pakille saattaa olla suorassa luistelussa nopein pakki ikinä. Siis no otetaan nyt tästä tähtipelaista. Ja nimenomaan kiekon kanssa. Kiekon kanssa jätkä lensi. Oli varmaan siis suorassa luistelussa niinku parempi kuin Bobby Orr, mutta Bobby Orr oli niinku yleisesti ottaen parempi luistelija. Mutta ei ehkä ihan just siinä suorassa luistelunopeudessa. Tästä kun huttiin mentäis vielä Coffeyn kohdalla, niin oiskohan siellä sitten semmoista juttua kuin 94, 90, 95, 84, 87. Eli yllättäen pakille niinpä heikot on puolustuspään alakategoriat 84, 87, taklaaminen puolustus. Joku luistelu 94, joku kädet 95. Häh, laukuminen 90, jos muistetaan McKinney, siellä oli 89, niin Coffey heittää vielä yhden paremmaksi. Itse asiassa Bobby Orr heittää kyllä vielä 91 siihen, mutta ei siitä tässä videossa, se ei pelannut 2000-luvulla. Itse asiassa kokonaisuus olisi reilusti parempi, jos taas hyökkääjä. Jos taas hyökkääjä, niin kokonaisuus olisi 94. Niin mietin tässä, että mitä jos Coffey olisi pelannut pakkia? Mut kun ehkä se ei olisi ollutkaan niin optimia, koska Coffeyn peli pohjautui siihen, että sai kontrolloida sitä. Siinä on yksi niistä suurimmista syistä, miksi se oli niin hyvä. Että se pystyi kontrolloimaan sitä peliä paljon paremmin pakin paikalta. Pelin avaaminen, pelin rytmittäminen, tämmöiset jutut. Jos Coffey olisi ollut hyökkäjä, niin se olisi vaan oikeastaan mennyt siihen, että se olisi vaan koettanut tulla sieltä laidasta läpi koko uransa. Mut pakin paikalta se pääsi Hall of Fameen. Siirrytään seuraavaan 92, joka on pitkästä aikaa myös semmoinen pelaaja, mitä et ole ikinä nähnyt näissä videoissa aikaisemmin, mutta varmasti kuullut. Mutta yllättäen ette varmaankaan niin usein kuin muista. Ron Francis on ultimaalinen pelirakentaja, tai no ehkä kahden suunnan hyökkääjä, mitä se nyt ottaa. Mutta kun se fakta, että tällä jätkällä on toiseksi eniten syöttöpisteitä NHL-historiassa Wayne Gretzkin jälkeen, niin lätkätetään siitä nyt ainakin se 95 syöttäminen sinne. Picked up by Nemchinov, in the slot, and it's Gore, Francis, who is hanging down low. Games at full strength, Francis, big shot, score, right through Richter. Oh, what a turnaround. He's got it, he's tied up by Murphy, a shot, score. Now Leach, he's a guy who likes to shoot it, here it comes, score. Francis in front of the net, scoring. Tämä saattaa olla yllättävänkin paljon uutta tietoa monille sisältävä dia, koska jostain syystä vaikka jätkällä on se toisiksi niitä syöttöpisteitä ja neljänneksi niiden pisteitä ikinä NHL:ssä, niin kuin moni sitten tietää tästä pelaajasta, että millainen tämä oli pelaajana? Tuliko tätä pelaajaa joku tutkittua? No, minähän tutkin ja hutkin vanhoista NR:istä ja muualtakin. Ja tämmönen kokonaisuus oli laadittavissa kasaan. Ensinnäkin, Francis tuli NHL:ään jo tosi nuorena, ikä 18. Se oli iso äijä. 191 mittaa, hyvät kilot päälle. Ja oikeastaan se, että se oli iso, niin se oli sille samaan aikaan vahvuus ja heikkous. Nimittäin luisteluosalta se näkyy, että se näytti vähän honkkelilta luistelijalta. Sillä oli ihan ok niin kuin suora luistelunopeus, mutta se ei näyttänyt kauhean hienolta, voisi sanoa. Toki se oli tehokasta, mutta ei niin hienon näköistä sitten vielä. Myöskin Francis tykkäsi olla vähän enemmän siellä taka-alalla. Suurimman osa urastaan sekä Hartford Whalers kautta Carolina Hurricanesin organisaatiossa. Totta kai se oli siellä ykköstähti. Hartford kuitenkin pieni marketti. Ja sitten kun se oli Carolinassa, arvostettu kapteeni ja muuta. Mut 2002 finaalitappiota lukuun ottamatta sielläkin menestys jäi vähäiseksi.
Mut entäs Pittsburghissa sitten? Pittsburghissa oli niin stacked jengi, että sielläkin Francis, vaikka nyt on tässä legenda 92-sena, niin ei se sielläkään soitellut kuin ehkä 3., 4., 5. viulua Jaagerin ja Lemieux'n takana. Miettikääpä sitä ketjua, mikä Pittsburghilla oli vuonna 1956. Ne pisti Francisin vasempaan laitaan, keskelle Lemieux oikeaan Jaager. Siis siinä oli kyllä ihan käsittämätön ketju. Ja siinä kun Francis ja Lemieux pelasi samassa ketjussa, ja Francis pelasi laidassa, niin itse asiassa Francis voitti liigan syöttöpörssin 92 syötöllä. Tosi Lemieux'ltä meni taas loukkaantumisen takia peliä sivuun, mutta kuitenkin. Francis, tässä kun katsotaan, että sillä on kuitenkin 91 harhauttaminen, se on kuitenkin aika hyvä. Francis oli käsiä. Sitten löytyy itse asiassa muutama highlighterilla maalikin tuolta, mutta niitä sattui kuitenkin aika harvoin, mutta kyllä silloin kun piti, niin kyllä Francis pystyi kynäilemäänkin itse asiassa. Mutta se kynäily, kuten tuosta käsistä näkyy, niin se jää sen syöttötaidon varjoon aika pahastikin tuossa laukomisessa. Sen sijaan Francis ei ollut mikään sniperi. Sen lisäksi Francis ei ollut mikään fyysinen pelote. Se taklasi aika harvoin, vaikka kyllä sillä olisi kokoa ja kykyä siihen ollutkin vielä, mutta ei se mitään hirveätä fyysistä voimaa sisällänsä kantanut. Mutta nämä kuvastaa just niitä merkkejä, mitä on tämmöisellä perushiljaiselua viettäneellä pelaajalla, että ei se Francis turhan usein ollut paras valoissa. Ja se selittää aika monta semmoista juttua, että minkä takia se on vähän jäänyt ihmisiltä enemmän tai vähemmän epätietoisuuteen. Ja on mun mielestä aliarvostettu. Ja varmaan monien muidenkin, kun tästä katsoo. Francis selkeästi kovimpiin vahvuuksiin se syöttämisen ohella kuului puolustuspelaaminen. Sekin kuvastaa tätä taas, että suurimmat vahvuudet puolustuspelissä, missä harvemmin näkee, että joku voi niinku olla huikeassa parrasvaloissa. 93 puolustustiedotus on ihan älytöntä. Kyllä niitä Frank Gieselk-trofeja tuli. Ja ne tuli just sillä osin, että niitä tuli aika vähän just sen takia, koska se oli se syöttötaito niin kovaa. Ja kyllä noilla puolustusominaisuuksilla olisi varmaan enemmänkin Frank Gieselk-trofeja lohjennut tosta, jos se olisi ollut niin hyvin mättänyt niitä pisteitä silloin aikoinaan. Aloituspesialistikin siihen päälle vielä. Tosin sentterinäkin myös, mutta 90 aloitukset. Vielä siihen päälle niin jäähytönkin pelaaja vielä. Kurinalaisuus 90. Että ihmettelen vaan, että kumma juttu, että on kadonnut kuvasta jossain paikkaan, mutta toivottavasti tää vähän korjasi imagoa. Ja Ronnie Francisin huttilukemat olis semmoset kuin 87, 93, 85, 91, elikkä kädet ja puolustus ylivoimaisesti parhaimmat siellä. Itse asiassa nämä kaikki muutkin pelaajat, mitä tässä nyt videon mittaan tulee vielä esittelemään, niin ne on kaikki uusia, että on nähnyt niitä legendoina aikaisemmin. Ja ne on kaikki tosi laatu pelaajakin vielä. Kuten tästä näkyy taas, kun jatketaan vielä 92 eteenpäin. Kun vuoroon asettuu yksi liigan historian parhaista voimahyökkäistä, Brendan Shanahan. From inside the blue line. Lidstrom moved it in. Larionov. Here comes Shanahan. And Shanahan scores! Brendan Shanahan! He finds him and going for his patented high to the short side. Step out and move it. Shanahan scores! Brendan Shanahan! Trying to get a line change done here. Shanahan scores! That'll do it! High by 10 feet. LaPointe a drive off. Joillain kiinnittyy katse heti siihen, että te olette kuullut varmaan tästä äijästä, siis jotkut tosi ei niin paljon historian tuntoiset ja vasta ihan hiljattain ehkä lätkää seuraamaan alkaneet voi tunnistaa Shanahanin vaan liigan kurinpitäjänä, NHL:n kurinpitäjänä. Se on aika ironista siltä osin, että silloin se kurinalaisuus 6-5, kun se oli kurinpitäjänä, vaikka se nykyään on Torontossa hommissa, niin kurinalaisuus 6-5. No, tyypillinen voimahyökkäjä. Kyllä nyt jäähyy tuli. Elikkä mittaa löytyy 191. Puolustus 4,5 tähteä ja muut 5 tähteä. Mutta eihän ne mitat nyt suoraan tee yhtä liigan historian parasta voimahyökkääjää, vaan sen tekee nuo ominaisuudet. Tyypilliset voimahyökkääjän ominaisuudet. Mailapuolustus on paras puolustustätsi, heikko kurinalaisuus, hyvä veto, kova veto. Kiekon käsittelyssä reaktiotaidot selkeästi parempi kuin harhauttaminen. Fyysisyydessä ysillä alkavia lukemia. Eikä niin nopea. Kyllä tässä on niitä tuntomerkkejä jo ihan riittämiin. Shanahan niin siis ei ollut mikään kaikista nopeimmasta päästä ollut luistelija. 87 nopeus on ihan decent, mutta ei nyt mikään hirmu vauhtinen ollut siinä. Toikin kuvastaa ehkä enemmän tai vähemmän uran alkuaikoja ikävuosilta. Yleensä toi nopeus tulee aina ikävuosilta tyyliin 20-25, niin
tai sitten ehkä vähän pitäisi olla reilumpi sinne ottaa joku 24-28. Ehkä se olisi vähän reilumpaa, koska silloin yleensä ne kaikki urheilijat on huippujassa, mutta ei nyt mitään voi pitää niinku legendapelaajan nopeuksia mitenkään realistisesti silleen, että ne otetaan joskus, kun ne on jotain 3-5. Ei. Ne on luonnollisesti vähän hitaampia silloin. Ainakin vähän. Useimmat on paljonkin. Mut toi Shanahanin laukaus itsessään, niin tässä pitää muistaa se, että vaikka tuossa on toi 94 rannelaukauksen tarkkuus, ja se ei näe, näistä kun katsoo Shanahanin maaleja, niin se ei aina näytä siltä, että oliko se nyt oikeasti niin tarkka veto. Mutta sen onnistumisprosentti oli vaan ihan älytön, kun se oli siinä maalin edessä. Sieltä se Shanahan teki suurimman osan maaleistaan. Maali edessä, tai sitten vähän kauempaa, mutta yleensä just siitä maalivahdin alueelta suti kiekkoja sisään. Ja kun se suti niitä, niin se vaan suti niitä niin älyttömällä tehokkuudella, kuten tuossa jo sanoin. Niin eipä siinä ole paljon palaa valittaa, että jos se osaa tehdä maaleja, niin kyllä se silloin, siis Shanahan nimenomaan just osasi tehdä niitä maaleja. Jos ei Shanahan saanut mitään reboundia sodittavaksi sisään, niin sitten se ohjasi sen sinne. Sen älyttömällä pallosilmällä. 96 reaktiotaidot. Siis one-timerit, joo, ihan eliittiä. Ohjaukset, ihan eliittiä. Ja näin. Syöttäminen 89 on ihan decent, ja yleensä Shanahan niin pitäisi vähän enemmän arvostaa siitä, että kyllä se osaa syöttääkin paremmin kuin monet siitä niin, mutta kyllä se tulee just siitä reaktiotaidosta ja sitten siitä vedosta, että mitä älytön veto sillä oli. Sitten vielä se yksi ominaisuus, eli se fyysisyys. Aggressiivisuus 86, okei, no ei se koko ajan ollut taklaamassa sen takia, koska joskus piti tehdä peliäkin, kun se oli niin täydellinen pelaaja muuten. Paitsi luistelu tietysti hidas, mutta fyysisyydessä 90 taklaaminen, 91 voimakkuus. Niin joo. Joo. Se Shanahan osasi kyllä jyrätä porukkaa, siis ihan huolella. Vielä 85 tappelua taito hyökkäjälle, niin sitä ei kyllä, vaikka se jyräs porukkaa, niin ei sille kukaan tullut aukoa päätä jälkikäteen, koska ne tiesi ne kaikki, että pään aukoa, että saisi turpaan ja huolella. Puolustuksessakin vielä, niin Shanahan oli ihan hyvä omassa päässäkin vielä siihen päälle, ettei ollut mikään yksipuolinen voimahyökkäjä, mikä vaan säntäili sinne tänne ajelemassa porukkaa. Vaan pystyi pelaamaan myös kontrolloitua puolustuspeliä, se oli myös olennaista 90-luvun lopussa Detroitissa, missä niitä kappeja voitettiin ihan huolellisesti vielä 2000-luvun alussa yksi, että siellä piti Scotty Bowmanin alaisuudessa olla tarkkana myös puolustuspääsuhteen, ei se mitään huithapeleita jätkiä otettu mistään. Missä se Shanahan oli muualla pelannut ennen sitä, kun se ostettiin Detroitiin, niin kuin Hartfordissa ja St. Louisissa ja New Jerseyssä. Muuten suhtiin tästä vielä mentäs, niin Shanahanille semmoset lukemat kuin 87-92-90-90-87. Elikkä puolustus ja luistelu 87, kaikki muut tuli 90, 90 taklaaminen, 90 kädet ja veto parhaimpana 92 laukaus. Siinä on meillä kyllä voimahyökkäjä kerrakseen, jotenkaan olisiko sitten taas pikkasen eteenpäin. Siirrytään jo pelaajaan 14-20, joka on jälleen semmoinen tyypillinen pelaaja, mistä te varmaan ette ole niin paljon kuullut aikaisemmin, vaikka olisittekin jonkun tason asiantuntija, niin ainakin vähemmän suhteessa muihin, joka on Larry Murphy. The stick into his skates right here, back up onto the tape, and then off the ball. 92 kokonaisuus pakki jatkuu jälleen, rooliksi laitettu nyt hyökkäävä pakki, vaikka puolustustietoisuudessa löytyy jotain 92 maailman puolustustakin sieltä. Mutta nyt te mietitte, että kuka ihmeemme Larry Murphy, moni ei ole edes kuullut tästä, jos te olette kaikki totta kai kuullut jostain Säkitsistä ja no ehkä joistain vaan sen takia, että ne on ollut NRS-legendana. Sitten joistainkin sen takia, että ne on vaan ollut niin hyviä. Mut entäs joku Larry Murphy? Otetaan tästä tämmönen tyypillinen esimerkki tästä Murphystä, että millainen se ura oli oikein tämmönen retrospektissä. Elikkä yksi jääkiekkohistorian kuuluisimmista maaleista, Mario Lemieux'n voittomaali 1987 Kanada Cupissa. Te tiedätte kaikki, että tossa Gretzky syöttää Lemieux'lle. Mutta kuka on tuo kolmas kaveri, joka on mukana tuossa 3-1 hyökkäyksessä, mille Lemieux olisi ihan helposti pystynyt syöttää tuossa kiekoa ja pistää vaikka tyhjiin silleen niinku tip-innin? Niin se oli Larry Murphy. Se oli just nimenomaan herra Murphy, että näin. Murphy pelasi mittavan uran, mutta jostain syystä aina kaikkien varjossa myöskin. Enemmän tai vähemmän niinku tyyppiä Francis. Ja itse asiassa Murphykin pelasi parhaimmat vuotensa niinku jostain näkökannalta. Niinku ehkä pisteinen muodossa Washingtonissa se oli vielä kovempi, mutta Pittsburghissa se saavutti menestystä. Ja se oli olennainen osa siinä. Pittsburghissa ne Stanley Cupit Murphylle tuli tosi vielä Detroitissa totta kai. Mutta se oli silloin vähän vanhempi herrasmies. Elikkä ominaisuuksista. Larry Murphy oli hyökkäävä pakki. On tehnyt en nyt muista kuinka monessa on kaikki aikojen pakkien pisteessä, mutta se on kyllä aika korkealla. Haki Hall of Fameen valittiin vuonna 2004, milloin onneksi sai sitten edes jotain tunnustusta, kun aikaisemmin oli sitten ehkä vähän vähemmässä määrin. Murphy, niin sekin tunnettiin sitten, että se ei oikeastaan ollut kauhean näkyvä siellä, vaikka se teki paljon pisteitä. Ja se
oli kaiken kaikkiaan hyvä ylivoimaspesialisti, niin omassa päässäni se hoiti hommat tunnollisesti. Puolustuspelillä mailalla, miespuolustuksella, ei taklaamalla. Murphy ei ollut kauhean fyysinen loppujen lopuksi, vaikka sillä olisi ehkä ollut mittoja parempaan, 188-95 kiloa. Fyysisyys 3,5 tähteä. Taas se laukominen 4,5, mutta kyllä se pakiksi teki myös ihan kiitettävällä tasolla niitä maaleja. Ykkössyöttö, syöttäminen yleisesti, hyökkäävä pakki on tässä rooli, koska se nyt oli vähän enemmän semmoinen, se teki tosi paljon pisteitä ja ehkä se oli just kumma, että ihmiset mies Murphyn ajallaan sitten enemmän tai vähemmän hyökkääväksi pakiksi, vaikka sillä oli niin hyvä se omaan olojen sijoittuminen ja muuten, mutta eihän nyt kauheasti taklannut sitten loppujen lopuksi. Myös luistelukin oli hyvää, ennen kaikkea Murphy oli hyvä tuossa, näkyy, että ketteryys vähän parempi kuin nopeus suhteessa. Ja myöskin 90 kestävyys näkyy siinä, että teki kyllä tosi pitkän uran. Jos tästä huttiin vielä mentäisi, niin semmoset olisi lukemat kuin 88, 86, 90, 85, 90. 90 parhaat käsissä ja puolustuksessa. Taklaaminen heikoin 85. Mutta sitten, koska me tuppaamme olemaan suurin osa tämän videon katsojista suomalaisia ja kuuntelijoista suomalaisia, niin siltä osin tämä seuraava pelaaja ei kyllä varmaan ole jäänyt niin vähälle huomiolle kuin edellä mainittu Murphy, kun otetaan käsittelyyn jälleen 92 kokonaisuudella Paul Kariya. Suomalais muistaa Karjan siis Teemu Selänteen tutkaparina Anaheimista. Ja kyllähän se siellä oli aika tuhoisa tandemi. There is the most magical combination between two forwards in all of hockey, and you just saw why. That's just a great three-way passing play. Rutschen, Solani, Kariya finishes it off. Kariya oli loppujen lopuksi yllättävänkin samantyyppinen pelaaja Selänteen kanssa. Mutta tullaan tässä Kariassa just tekemään vertaus tähän Selänteeseen, että missä heillä sitten ero sitten loppujen lopuksi oli. Kariyan rooli sama maalitykki, joo kyllä, mutta sama syöttäminen Selänteen kanssa. Se kuvastaa sitä, että ne pystyi pelaamaan myös toisilleen ihan luontevasti. Sitten myös tuo luistelu. Itse asiassa voisi sanoa, että Kariya olisi vähän ollut parempi niin kuin yleisesti ottaen luistelijana kuin Selänne. Mutta yksi suurin, tärkein yksittäinen syy sille, että miksi niin synkkas niin hyvin, oli se, että ne oli niin kuin pelinopeuden suhteen samalla tasolla keskenään. Kariya oli myös yleisesti skillimpi kuin Selänne, kun ottaa huomioon 95 harhauttamisen. Mutta samoja juttuja, itse asiassa pelisilmän statit on taitaa olla Selänteellä ja Kariyalla täsmälleen samat. Mut mä laskin kyllä, että vaan 7 ominaisuutta 25 on täsmälleen samoja Selänteen kanssa. Itse asiassa se on kyllä loppujen lopuksi aika paljon, mutta kuitenkin, kyllä sitä ero löytyy. Missä sitä ero löytyy? No etenkin Kariya oli tuota noin niin 2 tuumaa Selännettä lyhyempi. 178 senttinen, se ajoi silleen, että se oli usein törmäyslinjalla useiden taklaajien kanssa. Ja se johti siihen, että uralla tuli monia aivotärähdyksiä ja ne sitten lopulta lopetti jatkan uran vähän etuajassa ja aiheutti pysyvän aivovamman. Fyysisyys 3,5 tähteä, puolustus 4. Myös tuossa 78 kestävyydessä näkyy niiden loukkaantumisten jättämät jäljet. Kariyan huttistatsit olisi semmoset kuin 92, 91, 93, 81, 85. Elikkä offensiiviset statsit selkeästi parempia. Mutta se jos voi tulla teille suomalaisille yllätyksenä, että itse asiassa oho, Kariya onkin luistelussa vähän vikkelämpi ja parempi yleisesti kuin Selänne. Mutta jos tilastollisesti katsotaan niitä Anaheimin vuosia, niin Kariyahan oli siellä alusta alkaen. Se oli Anaheimissa ennen Selänteen tuloa, se oli Anaheimissa Selänteen lähdön jälkeen San Jose. Ja kun katsoo Kariyan pistetilastoja silloin, kun Selänne oli ja Selänne ei ollut, niin jostain syystä kuitenkin Kariyan pisteet putos aika pahastikin itse asiassa, silloin, kun Selänne ei ollut paikalla. Jotenka onko tässä jotain korrelaatiota havaittavissa? Koska Selänteen teot nytten, no, kyllä nekin putos, mutta ei ne pudonnut niin pahasti. Ja itse asiassa siis Kariyahan on 4 vuotta Selännettä nuorempikin vielä siinä vaiheessa, kun Selänne treidattiin San Joseen, niin se oli kyllä yli 30, kun Kariyan piti olla niin sanotusti parhaassa iässä vielä, mutta silti sen tehot putos siinä, että voihan tästä jotain johtopäätöksiä vedellä sitten. Näitä 92 on ollut tässä aika paljon, jotenka nyt vedetään se viimeinen niistä. Myöskin tämmöisen pelaajan, mitä varmaan ette kuvitellut, että mä tekisin jostain tämmöisestä äijästä
legendaa, niin sitten mietittiin, että 92 kokonaisuudella, kun mukaan tämä jätkä pitäisi varustaa. Niin mäkin mietin, että ei jestä sentään, että joku Rod Brind'Amour, 92 kokonaisuus mukaan legendana. Ja kyllä siinkin tulee silleen, että mitä ihmettä. Brind'Amour oli parhaimmillaan, kyllähän se veti sitä 80 pistettä siellä. Se oli silloin uran alkuaikoina. Silloin joukkueena yleensä Philadelphia, ennemmin kuin tässä Carolina. Toki Carolinassa kapteenina Stanley Cup 2006. Mut sit miettii, että ei se Brind'Amourin offensiivinen offensive prowess, ei ruskeus siis, offensive prowess, no ei nyt, mut kuitenkin niin, ei se ollut semmoista supertähtiluokkaa, ei lähellekään. Nopeus 87, laukaustarkkuus 88-89, harhattaminen 88, toki syöttäminen 91, mut hyökkäystietoisuus 90. Niin, silti 92. Se johtuu siitä, että Brind'Amour oli taas niin täydellinen pelaaja yksinkertaisesti. Ja se, että puolustustiedotus vaikuttaa niin paljon kokonaisuuteen, koska Brind'Amour on kaksinkertainen franchise voittaja, joka on ihan älytön puolustuspään spesialisti. Sieltä löytyy 91 puolustustiedotus, sen lisäksi niin kuin joku 95 aloitukset. Brind'Amour oli yleensä liigan toisiksi tai liigan paras aloittaja silloin, kun se pelasi. Sen lisäksi vielä se oli kokoisekseen kyllä tosi vahva, mikä johtuu oikeastaan ehkä jopa treenailun määrästä yksistään. Niin kuin kunto 90, siis Brind'Amour oli ihan hullu treenaaja ja fyysistäkin peliä tuli pelattua sen verran, että oli niin kokonaisvaltainen paketti ylipäätään, mutta rooliksi siis työmyyrä, aika sopiva itsessään. Ja jos tästä vielä huttiin mentäisiin, niin semmoiset näyttäjät lukemat kuin 88-88-90, 88-91, eli puolustus 91 parhaimpana, siellä kädet 90 ja kaikki loput 88. Tasasta sarjaa veti kyllä siinä. Jotenka nyt sitten pudotetaan siitä kokonaisuudesta yksi pykälä pois, 91:een. Itse asiassa vain yksi pelaaja 91 tästä ja se on Adam Oates. Totta varmasti kuuluu aikaisemmin, mutta kuinka paljon, niin sekin on vähän kyseenalainen juttu. Joukkueeksikin olisi voinut valikoitua vaikka mikä vaan, mutta tässä kohtaa pelaajakuva on Washingtonista ja joukkueen logo taustalla Boston. Bostonissa nyt tuli se pisteenätys ja oikeastaan aika paljon pelejä ja aika paljon pisteitä tehtyä siellä. Mikäs siinä? Oates on roolinaan aika ultimaalinen pelirakentaja, voisi sanoa näin 96 syöttämisellä, niin joo. Jos ei top 3, niin ainakin top 5 syöttäjistä liigan historiassa. Oates oli hyvin tyypillinen klassinen herrasmies-sentteri, opetettu tavoille pienestä pitäen. Pelirakentajana tyypillistä ominaisuudet taas, että veto on selkeästi huonompi kuin kädet. Oatesilla 95 reaktiotaidot, niin sillä on tosi hyvä pallo silmästi. Jätetään siitä, että se pelasi nuorena kyllä baseballia. Toi reaktiotaidot 95 tuolla vielä, niin mikäs tässä se on pelirakentaja, niin joo. Koostaan huolimatta, niin Oatesin pallosilmä, se tiedetään olevan hyvä, koska pienenä harrasti sellaisia lajeja, missä se piti olla kyllä tosi hyvä, että se olisi saanut sopimuksen kai johonkin muuhunkin lajiin kuin vaan lätkään, ammattilaissopimuksenkin siis, että kuvastaa jotain monipuolisuudesta vielä siihen päälle. Ja ehkä se sitten kuvastaakin siitä, että aikaa oli vietetty jossain muualla kuin luistelutreeneissä, koska ihan nopeimmasta päästä Oates ei kuitenkaan ollut. Ja se on oikeastaan se syy, että luistelu on se 4,5 tähteä. Aika moni on itse asiassa vaan 4,5 tähteä, niin kuin niin sanotusti vaan 4,5 tähteä. Fyysisyys on 3,5 tähteä siinä, että ei Oates sitten saa korkeampaa lukemaa kuin 91 täältä, vaikka oli niin hyvä just siinä syöttöosastolla. Ja myös siellä kahden suunnan peliosastolla kuitenkin 89 puolustustietoisuus. Ja aloitukset 90, eli Oates oli aloitusspesialisti. Ja siitä herrasmiesmäisyydestä puheen ollen, niin 91 kurinalaisuus on siitä hyvä esimerkki. Tosi se kompensoituu sillä, että aggressiivisuus on vain 75 siellä. Joten Oatesin pähkinänkuoressa siis huttislukemat on sellaiset kuin 86, 87, 94, 83, 88. Eli kädet 94, yliomaisesti paras tätsi, kun toiseksi parana tulee puolustus 88 ja heikoin on taklaaminen 83. Joten sitten viimeiset kolme legendaa, jotka ei, kun näihin edellä mainittuihin pelaajiin verrataan, niin eihän ne nyt ole oikeastaan mitään, mutta kyllä nekin heittää 90 lukemaa, jos ne olisi suomalaisia, niin niitähän olisi juhlittu tässä suurina legendoina vaikka kuinka paljon, mutta ensimmäisenä Wade Redden, josta maine on kuitenkin ehkä vähän kyseenalaisen suhteen, että loppuura meni vähän vihkoon, mutta Ottavan aikoinaan oli kuitenkin ihan liiga eliittipakkeja. Hyökkäävä pakki roolia tässä, 89 nopeus, Redden oli kokoisekseen kyllä tosi liikkuva pakki. Laukominen veto oli kova ja pakiksikin aika tarkka. Syöttäminen 90 kyllä, mutta sen lisäksi hyökkäävälle pakille niin osasi myös puolustaa just nimenomaan se Ottava aika hyvin.
myöskin käytti kokoaan, sanotaanko riittävän hyvin hyväksi. Kuitenkin, kuten kaikki muistaa, niin Reddenell tuli vähän vaikeuksia sitten tossa, kun tuli trade New York Rangersiin, ja se ei enää pystynyt pitämään yllä kovaa pelitasoa, että se madaltui semmoiseksi top 6 pakiksi, mutta kun sillä oli semmoinen 6,5 millin palkka, niin se top 6 pakkina oleminen ei vaan riittänyt New York Rangersille, ja se oli liian kallis suhteessa siihen, että mihin se enää pystyi, jotenka se sitten dumpattiin AHL:ään 6,5 millin palkalla sitten siinä se reilun 30 ikävuoden kohdilla, että niin sitten kävi ja se ostettiin lopulta ulos ja sitten kun se teki halvan sopimuksen muuhun jengiin, sitten se pääsi pelaamaan sitten vielä viimeisen kauden NHL-kokoonpanossa. Sitten jos sillä top 6 pakin paikalla, että olisi varmaan pystynyt pelaamaan paljon ehjemmän NHL-ura, jos ei niin, olisi niin kovapalkkainen ollut ja tehnyt niin pitkiä sopimuksia, että fysiikka petti vähän liian nopeasti suhteessa sopimuksen pituuteen. En tiedä mikä siinä oli, oliko se nyr sitten niin semmoinen erilainen paikka suhteessa ottavaa, että ei siellä vaan pystynyt pitämään huippu-urheilijaa kuntoon yllä. Niin semmoisella tasolla, kun sen olisi pitänyt. Mutta kuitenkin niistä ottavan ajoilta Redden muistetaan ja kannattaa muistaa yhdettenä liigan kokonaisvaltaisimmista pelaajista. Silloin 2000-luvun alkupuolella ja 2000-luvun puolisvälissä oli ydintekijä siinä ottavan ryhmässä, missä oli nämä kaikki muutkin huippupelaajat. Huttiin tästä kun mentäessä, niin semmoiset lukemat olis kuin 88, 85, 88, 87, 88. Eli 88 yläpuolelle ei mikään yllä, mutta tosin 85 laukaus huonoimpana, niin kyllä aika tasasta sarjaa heittää Redden tauluun. Viimeiset kaksi pelaajaa, 19-20, Jason Allison, kokonaisuudelle 90. Roolivoima hyökkää, mutta voisi se myös olla vaikka pelirakentajakin siinä. Mutta nyt tällä kertaa voima hyökkää. Pelaakuva Torontosta viimeiseltä NHL-kaudeltaan. Ja mä luulen, että moni ei ole tästä kuullut. Ja saatatte ihmetellä, että miksi mä oikein tungen tämän jätkän tänne videolle, niin joo. Mä tein tän semmoista hetken mielijohde, että mä halusin tutkia tätä pelaajaa ja löysin tästä yllättävän tämmösiä ristiriitaisia ominaisuuksia. Elikkä ensinnäkin sen, että Allison oli siis ihan biisti, siis 191 mitat 97 kiloa, tottakai. Silloin oli niin paljon sitä voimaa takana, 92 tasapaino, 92 voimakkuus. Mut se oli tosi hidas, se oli 85 nopeuden verrattaisesti, niin niinku uransa niinku nuorenakin, niin ei ollut ihan se sieltä nopeimmasta päästä, mutta sillä oli hyvä veto. Se näki kentän, että sillä oli tosi hyvä pelisilmä, 93 syöttäminen, hyökkäys, tietoisuus siellä. Eikä ollut niin kauhean jäähyherkkä pelaaja loppujen lopuksi, jos olisi miettinyt, että sillä on 87 aggressiivisuus tuolla 80 kurinalaisuus. Ja puolustuksen oli ihan ok, mutta sitten myös sentteri, niin se oli aika hyvä aloittaa. Se oli hyvä keskellä 85 aloituksella. Nyt kun tässä on toi Bostonin logo taustana, niin totta kai Allison oli siis kova tekijä ja Bostonin ykkössentterin tasoinen pelaaja, liigan tähtipelaaja silloin 90-luvun lopusta siihen 2000-luvun alkupuolelle just nimenomaan siellä Bostonissa. Sitä ennen siellä oli vähän kivikkoista polkua NHL, mutta kun se pääsi sinne Bostoniin, niin se teki kyllä kovaa tulosta, mutta sitten tuli Bostonista lähtö Los Angelesiin, missä sitten tulivat loukkaantumishuolet, jotka katkaisivat uran lähes täysin, no käytännössä loppujen lopuksi. 2002-2003 tuli loukkaantuminen, mikä piti poissa kuin seuraavan kauden, kun sitten tuli vielä työsulku päälle, niin eihän se mitään asiaa auttanut siinä. Sitten kun se teki 1,5 millin sopimuksen Torontoon, sitten kun palkkakatto tuli 05-06 kaudelle, niin siinäkin kautena niin kyllä Allison pystyi tekemään 60 pinnaa semmoisessa reilussa 60 pelissä, että näytti olevan ihan hyvässä pistetehtailu kunnossa vielä siinä vaiheessa, mutta Torontto päätti, että ei uusi sopimusta, koska Allison on kuulemma vanha ja hidas, mutta no totta kai siinä mietti, että semmoinen reilu 30 äijä melkeinpä, niin siinä kun on huippuvuosinakin vaan joku 85 nopeuden veron, niin oli siinä kyllä siinä vaiheessa tullut jo Torontossa ollessa aika paljon alas, että siihen se ura sitten jäi ja jämähti. Ja jos huttiin tästä mentäs vielä, niin Allison Old Beasteilis semmoiset lukemat kuin 86, 90, 92, 88, 86. Elikkä luistelu ja puolustus huonoimmat 86. Itse asiassa sama tyyli kuin jollain Shanahanilla, joka oli myös voimahyökkäjä. Silloin tosin oli 87 esillä. Ja näin on siis saavuttu tämän videon viimeiseen pelaajaan, joka ei voisi olla yhtään ristiriitaisempi kuin Todd Pertuzzi. Wide open the left side is Pertuzzi, fakes the shot, a nice move in, scores! Löytyy suoraan tästä pelistä vielä kiinni. Ja itse asiassa siitä tuli flashback-kortti, kuten muistatte, just nimenomaan Vancouverista, 80203. Ja tämä legenda tosin on kokonaisuudelle 90 nyt varustettu. Todd Pertuzzi. Niin, jos puhutaan aikaksi siitä pelaajana, ennen kuin mennään sitten näihin muihin aiheisiin, niin olihan se kyllä aikamoinen biisti. Siis 191 mitat, yli 100 kiloa, ja silti tommonen taitotaso, harrattaminen 93, ja suhteessa siihen, että sillä on jotain 91 taklaamistakin siellä vielä. Voimahyökkäyksi pystyi olemaan myös yllättävän nopeakin 88 nopeudella ja vetokin oli vielä kova, mutta ei niin tarkka, mutta kova.
yleisesti ottaen. Puolustuspeliin ei kuitenkaan Bertuzzi paljon panostanut, voisi sanoa näin, 84 puolustustietoisuus. Taitaa olla tämän koko videon heikoin, aika varmasti. Kurinalaisuus 75 itse asiassa yllättävää, että se on noinkin hyvä jopa, voisi sanoa näin. Ja siinä oikeastaan se pähkinänkuoressa. Huttiin vielä tästä niin 88-88-91-91-84. Elikkä kädet ja taklaaminen 91, luistelu, laukaus 88 ja puolustus 84. Selkeästi huonoimpana. Elikkä jos te mietitte, että tämmöistä pelaajaa, että on oikeasti niin kova se skillitaso ja sitten vielä se, että pystyy jyrää äijää tolla tahdilla, 91 aggressiivisuus taklaaminen, niin miten tästä ei tullut semmoista huikea tähtipelaajaa, että tää esiintyy täällä vaan 90-vuotiaana legendana. Niin se johtuu siitä, että se oikeastaan itse vaan pilasi uransa. Siis se meni loukkaantumisiinkin myös, mutta ylilyönteihin itse äijä pilasi sen. Ja kyllä te tiedätte, mistä tapauksesta mä puhun sen Steve Moore-incidentistä, josta itse asiassa just sitä Jarkko Ruudun omaa elämäkerrasta, mitä mä mainitsin Brongerin yhteydessä, niin oli kyllä pitkät pätkät ja siitä kyllä lähti kyllä tarinaa jos jonkin moista, mutta niin siis kävi Bertuzzille ja olisi tosi mielenkiintoista lähteä lukemaan sitä koko siitä Ruudun kirjasta, sitä kappaletta, sitä selostusta siitä Bertuzzi Moore-tapauksesta, mutta siinä menisi kyllä aikaa, siinä menisi varmaan 20 minuuttia, kun mä lukisin sen koko hoidon silleen, että tulisi siitä joku semmonen kokonainen tarina, niin ehkä mä jätän sen nyt tällä kertaa väliin ja alan päättele tätä videota pikkuhiljaa. Oikeastaan mä tein Bertuzzin tein itse asiassa just sen takia, koska siitä tuli se flashback-kortti Huttiin. Niin tarkoituksena oli siinä kohtaa verrata sitä, että mikä olisi legendasuhde johonkin flashbackiin, että kun se yhden kauden tähtihetki, mikä Bertuzzilla oli silloin 0203, kuten muistatte, niin se Muuren ylilyönti sattui silloin vasta 0304 kauden lopulla. Elikkä Bertuzzi oli niinku pitänyt olla siinä vaiheessa jo hyvässä vauhdissa matkalla kohti eliittejä. Ja olihan se sitten viime kädessäkin vielä sitten ehkä sen jälkeen vielä Vancouverissa sen yhden kauden, mutta sitten se treidattiin tonne Floridaan samassa diilissä ton Roberto Luongon kanssa ja siitä oikeastaan alkoi alamäki, eikä se enää ikinä pystynyt palaa sille samalla tasolla, millä se oli esiintynyt Vancouverissa, vaikka sillä oikeastaan ne taidot oli siellä ja näkyi just nimenomaan rankkarikisoissa ne sen taidot, mutta ei sitten enää kentälle pystynyt tuomaan semmoista tasaisuutta, mikä se oli Vancouverissa Näslundin kanssa samassa ketjussä ollut sitä tuhovoimaa silloin 2000-luvun alussa vielä. Taas kun hyökkää ja tähtitaso hyökkäillä puhutaan jostain 85 tappelutaidosta, niin se on taas semmoista juttu, että joo. Olisiko tässä enempää? 20 jätkää käynyt läpi ja nauhoitus näyttää yhteensä 23-28, tai on semmoista tunti 50, eli melkein 2 tunnin raaka äänite, siis nimenomaan äänite, koska mä en nyt oikeastaan tässä yhtään elkatoa en käyttänyt muuten kuin näiden screenshottien ottamiseen, niiden muokkaamiseen. Tosi jostain Prongerista ja Bertuzzista niitä ei tarvinnut muokata ollenkaan, koska ne oli siellä valmiina ne pelaajakuvat niillä. Tosin nyt on näyttää aika vanhoilta, että olisi voinut ottaa vähän nuoremmakin tuohon, mutta näillä mennään. Ja näillä myös päätetään. Elikkä tää oli vähän laajempi kuin nämä muut jatkossa tulevat legendavideot. Seuraavissa jäljellä olevissa 4 legendavideossa on sitten enää 14 pelaajaa, kun tässä oli 20, siis Suomen legendassa ekas oli 25, tässä oli 20, niin lopuissa 14. Elikkä se vähän lyhentää niitä videojen pituuksia, enkä mä jaksa kaikista tehdä legendavideoista, koska niistä muista maista, jos on niin kuin ottaa luku, niin siellä ei ole niin paljon sellaisia mielenkiintoisia pelaajia, joista vaan haluat nyt tosta noin lätkästä jonkun legendan tehtäväksi, koska kuitenkin jokaisen legendan tekemiseen menee se noin pari tuntia. Niin eipä siinä, mutta näistä vuoden mittaan on niinku tehnyt silleen tipoittain, että en mä nyt yhtäkkiä ole vaan alkanut, että okei, päätänpä tosta nyt tehdä 150 legendaa nyt sitten, ei vaan mä tein tipoittain tässä vuoden mittaan. Ja nyt ne on sitten hyvä kasata yksin kansiin tähän modernit NHL-legendat-sarjaan. Ja sen pohjalta voidaan pikkuhiljaa lopetella tässä. Seuraava legendavideota siis odotellessa tarkoituksena olisi, että mä pystyisin ne kaikki tekemään ennen elokuun puolta väliä, eli te tiedätte kyllä ennen minkä alkua, mutta kuitenkin. Kun tää maakohtainen on, niin nyt on käyty ekana Suomi, toisena Kanada, niitä varmaan tiedätte, että mitä on jatkossa osissa 3, 4, 5 ja 6, mutta en kerro järjestystä vielä, jotkut sen saattavat ehkä tietää, mutta niitä siis odottelemaan ja ihmettelemään, mitä sieltä sitten tulee. Monenlaisia supertähtiä vielä odotettavissa tässä kesän aikana legendavideossa, koska nämä on niin laajoja paketteja, että sitä ei tiedä ikinä, että ehtiikö näitä legendavideoita enää tekemään sitten sen jälkeen. Enää ikinä. Ihan vaan legendapelaajien tekeminen suhteessa näihin legendavideoihin, niin se onkin helppoa. Mut tää, ensin nauhoittaa 2 tuntia jotain äänitettä, sitten kasata ne screenshotit yhteen, sitten kasata noin klipit yhteen, tehdä siitä toimiva kokonaisuus, tehdä siitä informatiivinen paketti, niin siinä on hommaa. Mut yleensä se on sen arvosta, koska tätä kautta
mä tuon esille mun ammattitaitoa näiden asioiden suhteen. Koska jos on hyvä jossain, niin miksi ei tekisi sitä? Kuten mä oon näin hyvä näissä legendoissa tätsissä, ettenkö vaan? Vaikka nyt itse sanonkin tässä. Jotenka se siitä tältä erää, ja näkemiin, seuraava legendavideo numero 3, en tiedä milloin tulee, mutta se tulee sieltä. Se siitä.